No niin, nyt mä oon tyytyväinen. Mä sain ladattu Windows Movie Makerin koneelleni. Siinä se on. Mä tiedän näkyykö sinne, mutta siinä on Windows Movie Maker. Ja nyt mä voin yrittää katsoa pikkusen parempia elokuvia, mitkä ne mun entiskan. Katsellaan. Mä teen tässä paljon koetta ja niin poispäin. Kiitoksia ja näkemisiin.